No niin, moikka, nyt ollaan taas täällä ja tällä kertaa me nyt sitten tehdään siihen se profilohoito. Profilohan on hifun ja PRX:n lisäksi ehdottomasti yksi niin kuin suosituimpia hoitoja meillä tämmöisten esteettisten hoitojen saralta. Ja profilo ei ole niin kuin perinteisesti täyteaineet. Eli profilo on semmoinen, että siinä on todella paljon hyaluronihappoa. Siinä on 64 milligrammaa ja normaalisti niissä on semmoinen 23 tai muuta, eli siinä on erittäin korkea se hyaluronihappopitoisuus. Sen lisäksi se koostumus on ihan erilainen kuin tämmöisten perinteisten täyteaineiden, eli tällä ei ole tarkoitus esimerkiksi vaikka täyttää huulta tai jotain tiettyä juonnetta, vaan me laitetaan tämä tosi yksinkertaisesti semmoisella viiden pisteen niin kuin tekniikalla. Eli ainoastaan 5 pientä pistosta per puoli, niin se riittää. Ja tämä aine on kehitetty niin, että se lähtee siitä leviämään kosteuttaen, kiinteyttäen ja kohottaen. Suurin piirtein semmoinen 28 päivää menee aikaa, että se siellä sitten asettuu, jonka jälkeen olisi hyvä tehdä uudestaan. Mutta sitten kun me ollaan tehty se 2 kertaa noin kuukauden välein, niin sen jälkeen pärjää pitkään, tarvitsee vaan ylläpitohoitoja silloin tällöin, kunnes sitten taas uudestaan tehdään tuommoinen 2 kerran sarja. Ihan ensi alkuun niin mä lähden vähän katsomaan sulle ne kohdat. Eli me tosiaan laitetaan suurin piirtein tuohon, tonne tulee yksi. Ja katsotaan täältä toi toinen, minkä takia tähän. Meillä on tässä usein vähän semmoista löysää. Täällä lähtee myös vähän lihaksia. Me halutaan se napakoituminen tänne leukalinjaan. Näin. Toinen kohta, mihin me lähdetään tekemään, on suurin piirtein tuossa leukalinja, missä se lähtee kääntymään. Laitetaan tuohon pikkasen. Mittaillaan. Ja kukaan meistä, käännätkö ihan pikkusen päätä, kukaan meistä ei ole ihan täysin symmetrinen. Se on suunnilleen piirtein tuossa. Noin, eli 1, 2. Laitetaan tuon 3, 4. Tuohon. Ja sitten katsotaan vielä vähän täältä kohtaa, mihin me halutaan sitä rakentamista, tai niin kuin ihon rakenteen silottamista, parantamista. Me pystytään kumminkin vaikuttamaan nimenomaan, kun on vähän tämmöistä. Tällä alueella huokosetkin vähän sen suurentuneet, se iho ei ole ihan niin tasainen niin kuin pinnaltaan. Laitetaan tuohon kosteuttamaan hyvin myös toi silmän ympärysalue ja toinen tuohon. Hyvä. Eli profilo tosiaan, niin se on kosteuttava, mutta se on myöskin niin kuin kudoksia vahvistava. Johdetaan kumminkin tämmöiseen tosi hyviin parannuksiin myös siinä ihan kudoksessa. Ja avataan nyt tämä meidän paketti. Eli tämä on aito, originaali profilo. Tämä on todella todella tärkeä, mitä tahansa täyteaineita tai profiloa, mesoterapiaa, biorevisaatiota laitetaan, että aina avataan tämä pakettikin tässä näin ja tiedetään, että se on aito tuote. Ja sitten laitetaan siihen toi uusi neula. Tämä on todella semmoinen ohut ja me ei tosiaan injektoida sitä millään tavalla sinne syvälle, vaan se tulee ihan vaan siihen pintaan. Onko sulla kaikki hyvin? On. Hyvä. Pieni jännitys kuuluu aina vähän asiaan. Yleensä se on vähän semmoista hiljasta aina silloin. Mutta tosiaan niin me laitettiin nämä pienet merkinnät tänne. Mä aina käännän sun kasvoja vähän sen näin. Puhistan sen alkoholilla ja laitan ja painan. Okei. Ja sä tuut tuntemaan semmoiset pienet kohoumat. Ja ne kohoumat on siinä yleensä semmoinen 1-2. Niitä ei tarvi säikähtää, ne ei jää siihen. Vaan nimenomaan kun kerron, se koostumus on sellainen, että se on ensin semmoinen pieni kohouma ja sitten se lähtee siitä niin kuin leviämään ja tekemään se sen työnsä. 1-2, joillakin voi olla ihan muutamakin tuntia ne kohoumat laskee. Niitä kohoumia ei tarvitse mitenkään painella, vaan annat olla rauhassa. Tänään myöskin niin en suosittele hirveästi kasvojen turhaa hikoilemista. Ei niin kuin hikiliikuntaa tai mitään rannalle menoa, uimista, saunaa tai muuta. Niissä on pienet niin kuin tietenkin pistokohdat. Ei turhaa haluta, että ne lähtisivät siitä tulehtumaan tai muuta. Mitäs meikki?
saako laittaa no, meikkiä parempi olisi tänne? aina, että et hirveästi laittaisi kyllä meikkiä, koska jos mietitään niiden pienten pistokohtien takaa, on se parempi, että se saisi niinku rauhassa parantua ja rauhassa niinku olla tämän päivän ja huomisesta eteenpäin. Sitten voit olla ihan normaalisti. Et mielellään ei hirveästi just niitä lähdetä koskettelemaan. Mustelmia, no aina on mahdollisuus, mitä tahansa pistoshoitoa tehdään, on mahdollisuus mustelmiin, mutta tässä se on todella ohut, me ollaan aika pinnalla ja mä oon tehnyt näitä hoitoja niin paljon, että harvoin niitä niinku tulee, mutta semmoinen pieni mahdollisuus on aina tietenkin olemassa, mitä tahansa tehdään. Hyvä, sitten lähdetään aloittamaan. Onko kaikki hyvin? Tämähän ei ole siis perinteinen täyteaine, vaan tämä on enemmän niin kuin tämmöinen kosteuttava, syvä kosteuttava hoito. Sopii valtavan hyvin myöskin just semmoiselle pintakuivalle iholle. Ihon väriä rakennetta parantamaan. Nyt tullaan tänne, mä tiedän. Tää aina vähän. Se on, toinen puoli on tehty nyt kokonaan. Eikö ollut aika hyvin? Joo, se oli vielä tää vasen. Se oli hyvä, sä aloitit tästä vasemmasta. Niin, se oli se sun herkempi puoli. Se oli nopeasti ohi. Ei ollut paha. Hyvä. Tuntuu hyvältä. Noniin. Sitten lähdetään toi toinen puoli tekemään myös. Okei? Okay? Käännetään vähän näin. Taas pyyhkäsen tosta vähän alkuun. Ai niin, oliks tää sun mukaan herkempi puoli? Ei pitänyt olla. Ai. Tässä sitten jänskäilet tässä. Kaikki hyvin. Muutama vielä. Mä pistin tähän tarkoituksella vähän isomman, koska tää oli vähän enemmän laskeva. Joo, hyvä. Hyvä. Oliko se siinä? Se oli siinä. Eli nämä tämmöiset pienet kohoumat, niin ne laskee siitä ihan päivässä kahdessa. Ja sit mä laitan sulle vielä siihen vähän hoitovoidetta. Profilohan on tosi tosi hyvä hoito myöskin sit semmoiseen kaulan ryppyseen ihoon. Ei vielä sulle. Tähän toimii sulle paremmin just toi hifu, mikä tehtiin. Mut sit jos tää alkaa tosi paljon menemään, niin siinä tapauksessa profilo on ihan siis ykköshoito. Hyvä. Nyt mä annan sulle vielä peilin tosta, niin päästään katsomaan. Ole hyvä. Kiitos. Joo, siinä näkyy vähän tuollaisia pisteitä. Nää pienet pisteet täällä. Joo. Täällä, tossa ja tossa. Tässä on tarkoituksella tosiaan isompi nostamasta. Mutta samaan aikaan, kun siinä on ne pienet pisteet, niin huomaat, kun se lähtee leviämään tosta. Joo. Tasoittaa tämän ja tämän täältä, että me saadaan toi noste. Joo, nimenomaan täältä. Joo. Tätähän me pystytään parhaiten sitten päivän kahden päästä katsomaan. Mutta niin kuin se on levinnyt sinne. Joo. Kiitos. Kiitos. Sitten kun sä oot valmis, niin sä voit nousta siitä ja kiitos. Lähdetään tonne